näkee koulukavereita. Jättää vähän niinku pikkujoukoja samassa. Moikka! Perjantai, jippii, ekat vuosijuhlat tulossa ja niin just valmistautumassa. Ei ollut vielä yksikään tällaisia juhlia, mihin saa niinku laittautua ja ennäs täytyykin, kun on pukukoodina juhlapuku, niin siihen on nyt ostettu mekko ja nyt ajattelin laittaa vielä tukan ennen kuin lähden. Sen verran hieno tilaisuus kuitenkin, että mennään syömään kolme ruokalajia ravintolaan ja kaikennäköistä ohjelmaa ilmeisesti luvassa. Syksyn aikana meillä on ollut paljon muitakin tapahtumia, kuten esimerkiksi suuri journalistiristeily. Siellä oli kyllä niin hauskaa, että oksat pois. Vaikka mä oon asunut koko elämäni Turussa ja käynyt tosi monilla risteilyillä, niin täytyy kyllä sanoa, että tää risteily oli ehkä yksi hauskimmista ikinä. Me tanssittiin, laulettiin, syötiin, juotiin, pidettiin ihan älyttömän hauskaa koulukavereiden kanssa. Ja suurimmaksi osakseen se oli sen ansiosta, että meillä on niin hyvä ryhmähenki. Täytyy oikeasti olla iloinen siitä, että on niin hyviä luokkakavereita. Täytyy varmaan kans vähän laittaa ripsariin, vaikka mä yleensä meikkaa ollenkaan. Innolla odotan. No niin, tuli vähän hoppo, mut pitäis olla ihan ajoissa. Onneksi tän intsinutturan oppi tekee aika nopeesti varusmiespalveluksen aikana. Kiitos! Mut tosiaan, ootan tosi innolla tätä iltaa, kiva päästä vähän rentoutumaan. Näkee koulukavereita, jättää vähän niinku pikkujoukoja samassa.